Overtake!
Mun puolesta saa vetää itsensä naruun saatana. Mä näin just tossa äsken, kun yhden tyypin päähän tuli semmonen. Ei varmaan tunnu hyvältä. Vittu, painukaa vittuun ne, jotka heittelee puuhun mun puolesta. Thank you.
Eturiviläisillä on kaikilla tämä stetoskooppi mukana, vai mikä se on, kaleidoskooppi? Periskooppi. Niin, periskooppi, juu. Seuraava kertookin sitten periskoopista. Biisi on No, älä anna tissiä. Thank you.
Thank you.
Thank you.